Kanylointi on akuuttihoitotyön yleisin invasiivinen toimenpide. Perifeerisessä kanyloinnissa kanyyli, jolla tarkoitetaan lyhyttä muoviputkea, asetetaan potilaan ääreislaskimoon muoviputken sisällä olevan neulan avulla. Kanyloinnin lopuksi neula vedetään pois ja suoneen jäävän muoviputken kautta potilaalle voidaan annostella lääkkeitä ja nesteitä suonen sisäisesti. Kanyylit ovat avaamattomina steriilejä, mikäli niiden päiväys on voimassa. Kanyyliä käsitellään tehdaspuhtain käsinein, mutta neulaa ja muoviputkea tulee käsitellä steriilisti niihin koskematta. Kanyloinnin aiheita ovat suonen sisäinen lääkehoito, suonen sisäinen nestehoito, parenteraalisten eli ruoansulatuskanavan ulkopuolisten ravintoliuosten anto ja verivalmisteiden anto. Perifeeriset kanyylit ovat tarkoitettu lyhytaikaiseen, muutaman vuorokauden kestävään käyttöön. Mikäli kanyylin tarve arvioidaan pidempiaikaisemmaksi, suositellaan potilaalle asetettavaksi midline- tai keskuslaskimokatetri. Ennen kanylointia potilaalta on saatava toimenpiteeseen tiedostettu suostumus. Siihen kuuluu varmistus siitä, että potilas on tietoinen kanyloinnin syystä, siihen kuuluvista riskeistä ja mahdollisista komplikaatioista sekä kanyylin kanssa toimimisesta. Perifeeriseen kanylointiin tarvittavat välineet tulee kaikki olla käsien ulottuvilla ennen toimenpiteen aloittamista. Useilla osastoilla olevista kanylointikärryistä löytyy suurin osa kanylointivälineistä, mutta mikäli kärryä ei ole saatavilla, tulee välineet koota desinfioidulle toimenpidepöydälle. Kanylointiin tarvittavat välineet ovat tehdaspuhtaat käsineet, käsidesi, särmäisjäteastia, käyttövalmiita alkoholitaitoksia tai tehdaspuhtaita taitoksia ja desinfektioainetta, staasi, erikokoisia kanyylejä ja kanyylin kiinnitykseen suojakalvo. Lisäksi tarvitaan kanyylin toiminnan varmistamiseksi joko keittosuolaa sisältävä esitäytetty huuhteluruisku tai valmiiksi letkutettu infuusioletku. Muista tarkistaa, että välineiden päiväykset ovat voimassa. Kanyylin koon valinnassa tulee ottaa huomioon kanyylin käyttötarkoitus ja potilaaseen liittyvät ominaisuudet, kuten pistettävän suonen läpimitta. Koota valittaessa tulee suosia käyttötarkoitukseen nähden mahdollisimman pieniä kanyylejä. Optimaalisen suonen löytäminen on kanyloinnin onnistumisen kannalta erittäin tärkeää, joten siihen kannattaa varata riittävästi aikaa. Suonta etsittäessä potilaan käden alle voi asettaa tyynyn ja kroonarin helpottamaan potilaan asentoa. Käsivarren laskimoiden esiin saamiseksi tulee laskimot saada täyttymään riittävästi verellä. Käden riiputtaminen alhaalla lisää laskimotäyttöä veren kerääntyessä käsivarteen painovoiman myötä. Tämän jälkeen laskimotäyttöä voidaan lisätä asettamalla potilaalle staasi puristamaan raajaa pistokohdan proksimaaliselta puolelta, jolloin laskimoveri pakkaantuu raajan perifeerisiin osiin. Potilasta voidaan myös pyytää nyrkistämään kättä nopeaan tahtiin, jolloin alueen verenkierto lisääntyy. Ennen kuin tunnustelet potilaan suonta sormillasi, muista desinfioida kädet. Suonta kannattaa sivellä läpsyttämisen sijaan, jolloin myös verisuonen laajeneminen on tehokkaampaa. Kun pistopaikka on löytynyt, vapauta staasi. Ennen kanyylin asettamista mahdollinen staasi kiinnitetään takaisin paikoilleen ja pistokohta desinfioidaan, jonka jälkeen desinfektioaineen annetaan kuivua ennen pistosta. Pistettävää aluetta ei saa tämän jälkeen enää koskea tai se pitää desinfioida uudestaan. Desinfioi kädet ja pue tehdaspuhtaat käsineet. Varmista, että kaikki tarvittavat välineet ovat käsiesi ulottuvilla ja että asentosi on ergonominen. Ota kanyyli tukevasti dominoivaan käteen ja vedä suojakorkki pois. Valikoidun suonen ympärisyhoa kiristetään ei-dominoivalla kädellä
jotta suoni pysyy paikoillaan. Kiristä ihoa mahdollisimman distaalisesti, jotta ei-dominoiva kätesi ei tule dominoivan käden tielle. Ihon pisto tapahtuu noin 25–45 asteen kulmassa niin, että neulan aukko osoittaa ylöspäin. Kommunikoi potilaalle tai aiot pistää häntä, jotta pistos ei tule yllätyksenä. Kun iho on punktoitu, kanyyliä oikaistaan ihon suuntaiseksi. Veri virtaa kanyylin indikaatiokammioon, kun neulan kärki on laskimossa. Vie tämän jälkeen neulaa vielä pari millimetriä eteenpäin, jotta myös kanyylin muoviputki on suonessa. Vedä neulaa poispäin samalla työntäen kanyyliä niin pitkälle kuin se helposti menee, mieluiten kantaansa myöten. Poista staasi tässä vaiheessa. Paina suonta sormella kanyylin edestä, jotta veri ei virtaa ulos neulaa poistettaessa. Vedä sitten neula kokonaan pois ja aseta se särmäisjäte astiaan. Liitä kanyyliin letkutettu infuusioletku tai esitäytetty huuhteluruisku ja varmista kanyylin toimivuus. Kiinnitä kanyyli paikalleen suojakalvolla. Jokaisessa työvuorossa tulee arvioida kanylin tarve, pistopaikan kunto ja suojakalvon puhtaus ja paikallaan pysyminen. Kanyyli tulee poistaa, mikäli se on tarpeeton, toimimaton tai pistopaikalla esiintyy infektion merkkejä. Kanyyliä ei kuitenkaan tarvitse vaihtaa rutiininomaisesti, ellei sitä ole asetettu ensihoidossa tai muussa tilanteessa, jossa aseptiikkaa ei ole voitu noudattaa. Kanyylin poistamiseen tarvitset käsidesiä, tehdaspuhtaat käsineet, tehdaspuhtaita taitoksia, teippiä tai vaihtoehtoisesti laastari. Desinfioi ensimmäisiksi kädet ja pue tehdaspuhtaat käsineet. Irrota suojakalvon tarrapinnat ihosta. Aseta taitokset punktiokohdan päälle ja vedä kanyyli pois. Kiinnitä taitokset teipillä ja ohjaa potilasta painamaan punktiopaikkaa muutaman minuutin ajan. Koska perifeerinen kanylointi on invasiivinen toimenpide, liittyy siihen aina kanyloitavan alueen tai verisuoniston infektioriski. Siksi on erityisen tärkeää noudattaa aseptiikkaa koko kanylointiprosessin ajan ja tarkistaa joka työvuorossa esiintyykö punktioalueella infektion merkkejä. Punktioalueen seurantaa helpottaa läpinäkyvä suojakalvo. Kanyylin liikkumisen aiheuttama ärsytys, suonta ärsyttävä lääkeaine tai mikrobin aiheuttama infektio voi aiheuttaa flebiitin eli laskimotulehduksen. Kanylointitoimenpiteeseen liittyviä riskitekijöitä flebiitille ovat liian suuri kanyyli suhteessa pistettävään suoneen, useat kanylointiyritykset, aseptiikan laiminlyönti ja taivekohdan läheisyyteen asetettu kanyyli. Flebiitin ensioireita ovat lievä punoitus ja lievä kipu punktiopaikkaa palpoitaessa. Kanyyli on suositeltavaa poistaa tässä vaiheessa. Tulehduksen edetessä punoitus laajenee ja esiintyy paikallista kipua, turvotusta ja palpoitavissa oleva kovettunut laskimo. Pahimmillaan esiintyy märkäistä eritettä ja kuumetta. Kanyyli tulee tällöin poistaa välittömästi ja informoida lääkäriä mahdollisesta infektiosta.
Infiltraatiolla tarkoitetaan suonen sisäistä antoreittia annettavan lääkeaineen tai nesteen joutumista suonta ympäröivään kudokseen. Lääkeaine voi päätyä kudokseen, mikäli punktoitu suoni lävistetään tai se puhkeaa esimerkiksi huuhtelun yhteydessä muodostuvan liian suuren paineen seurauksena. Kanyyli voidaan myös virheellisesti asettaa suoraan suonta ympäröivään kudokseen. Infiltraation oireita ovat pistävä tai polttava kipu, turvotus, nesteen vuotaminen punktiopaikasta ja paikallinen ihon vaaleneminen tai punoitus. Rakkulan muodostuminen viittaa syvempään ihovaurioon. Mikäli potilaalla havaitaan infiltraatio, tulee infuusio lopettaa välittömästi ja kudoksessa oleva neste aspiroidaan laskimokadyylin kautta pois, minkä jälkeen kanyyli poistetaan.